Eero-Matti Auvinen, Ege, jalkapallo, jotain lämmintä paikkaa, lomasta, on luontoihmisiä. Varmaan joku netistä tilaama vaate, joka ei ollutkaan sopiva. Olen aika kova Star Wars-fani. Tänne kaikki. Mä kouluaikoina luettiin, ja se on 10 pientä, mitä tulitikkuu poikaa, vai mikä sen nimi on sen kirja. Silloin kun FC Hämeenlinnaan, kun se pelattiin kakkosta, niin voitettiin liigassa pelaava Jaro Kupissa. Se oli aika siisti. Akseli Kalerma. Timi Lahti. Kana ja nuudeli. Mä en tiedä. En mä keksi tähän miten. Silloin kun menin Janakkalan palloon treeneihin joskus. Taisi olla 6-vuotiaana. Tyttöystävä kysyi, että koska tulet kotiin. Ja Kaavia Vaasa. Varmaan SJK-matsin jälkeen. Todella paljon. Yhtä paljon. Koti.